sunnuntai-iltaan. On aika katsoa Kenon voittonumerot. 30, 43, 58, 63, 50, 2, 12, 29, 70, 19, 62, 33, 25, 66, 60, 7, 18, 9, 5 ja 3. Tänään Kenossa voittaneiden voitonmaksu alkaa huomenna. Onnea voittajille! Nelosella viikonlopun leffa putkilla huipentuu nyt teoksen Tears of the Sun eli Auringon kyyneleet parissa. Kyseessä on toimintathriller-elokuvien Training Day ja kuningas Arthur ohjaajalta. Pääosissa nähdään muun muassa Bruce Willis, Monica Bellucci, Cole Hauser sekä Eamon Walker. Huomatkaa, että ohjelma sisältää voimakkaita kohtauksia, jotka saattavat olla haitallisia lapsille. Sitä kypsemmille henkilöille toivotan mahtavaa elokuvailtaa.